Läpi. Hyvä! Uudestaan samaan. Ja ajattele, katso koiraa. Heti kun sä näet, kun se tulee putkista, niin sit sä snadit ylös. Joo. Siinä vaiheessa. Läpi. Hyvä! Nyt unohdin käskyttää, mutta nyt se meni. Sitten sama toiseen suuntaan. Yes! Hienoa! Ja nyt sitten pikkasen. Joo. Läpi. Hyvä se meni. Hyvä! Pitkälle. Ja nyt tekee sen hypyn niinku tänne ja tähän. Niin, tänne, koska sun sen niisto on myöhässä. Ja mä oon kroppa väärinpäin. Mun pitäisi varmaan tehdä täällä enemmän täällä. Joo. Ja sit se, että kun se koira tulee tuolta, niin sulla on se työntö. Ja saman tien se korkeintaan yhden laukan ottaa tuossa välissä, kun se näkee sen niskan. Ja sitten kun se tulee tästä, niin se niska lähtee paljon koiraa ennakoiden sieltä. Sitä! Hieno poika! Loistavaa! Hyvä! Vielä kerran tää. Hyvällä ajatuksella. Sitten mennään tekemään niistä perseen. Läpi! Muuten minä sanon. Läpi! Tosi hyvä. Sitten mennään tonne siellä. Ai kun hieno! Sun niistä oli tosi riittämätön. No niin oli. Eli sun niistä oli lähinnä vastakäden näyttö täällä. No niin. Eli ota ihan samoin tästä. Hänellä. Sä voit jättää sen oikeastaan. Jätä sen tuohon suulle nyt. Ja ota siitä. Oli kato käsi ohjaamasta, niin se vaan sitä seurasi. Voit olla siellä jo siiväkkeen vieressä ihan. Siinä. Ja sit katso koiraa. Läpi! Ota vielä uudestaan sama. Ja nyt pikkasen voimakkaammin äsken, mutta pikkasen aikaisemmin pois sieltä alta. Reilu selkeä niistä. Yes. Siellä tuli jopa, sä olit niin hyvin. Odota. Yes, hienoa. Mahtava poika. Ajatus loppuu. Odota. Molemmille helppo ja hauska. Yes, hienoa. Hyvä. Odota. Rennosti. Hyvin menee. Wow! Hienoa. Odota. Odota. Nyt tuli niin hyvä, nyt riittää.